17. Ai! Oho! Oho! Ei vittu! Joo, mä ajattelin, että on pahattomalta. Nyt soitetaan. Rikosuhripäivistyksessä. No, Tero Pekkanen täällä ilta. No, huomenta. Milloin viimeksi sormetit? Vituun huor. Mä tyytin äsken kastelun kannu mun pesäkeikkän. Kun tuo pesäkeikkä vähän kippee. Mitä helvettiä? Tiedätkö mitä mulle kävi? Mitä? Se on vähän ollut asia. Mä työnsin mun pesäkeikkän kännissä pumpulipuikun. Ja se jäi sinne. Ja sitten ei saa mitenkään ulos sieltä. Joo, hiljaa. Bla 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 bla. Mitä veikkaat, että tuleeko se normaalisti paskan mukana ulos? No ne on noinpä kerro. Onko sun mielestä petänneitä nuo animeitytöt? Onko animeitytöt petänneitä? Kiitos soitosta. Vai se lopetti? Terve, se on Jusu täällä taas. Koska sitä niin paljon toivottiin tuolla kommenteissa, niin mä teen nyt Terosta ja Upista tämmösen tosi pitkän yhteisvideon. Kiitos kaikille, jotka painoi sitä tilaa-nappia siinä edellisessä videossa. Meillä on kohta 98 000 tilaajaa, niin koitetaan saada se 100 000 täyteen ennen kuin vuosi loppuu. Oikeesti painakaa sitä tilaa-nappia nyt. Pahoin pidelkää se tilaa-nappi. Ja nyt, samalla kun mä luen näitä superkiitoksia, niin mä flexaan mun uudella näyttöständillä. Ja jos joku ihmettelee, miksi tässä on näin paljon anime-tyttöjä, niin mä en oikeesti tiedä, että en mä edes kato animea. En osta, ehdottomasti en. Kiitos, että olet Kelani, saatana 792. Kiitti isille. En mä pysty sanoon tuota, hyi helvetti. En aio käydä kuuntelee. Kiitos, Veeti numero 7401. No, ei tolloin saanut kuin 2 kaljaa, niin mitä väliä. Tero, ilmoita hintasi, niin me järjestetään rahat. Kello on 9.23. Mitä hän tarkoitti tällä? Hyvä, niitä donauksia lisää 5/5. Mulla ei mitään vitun hajua, mitä tässä lukee ihan oikeesti. Ehdottomasti, milloin on seuraavat marskalanit? No, tää ei varmaan oo ihan 2 tunnin pituinen, mutta toivottavasti ihan hyvä pätkä. En oo reagoimassa. On! No onko? No on! 5/5! No on! 5/5! Kiitos, Riitsi. Ja sieltä 2. Ja sieltä 2. Huh. Tällähän saisi jo monta kuparia. Faijas. Eiköhän mä mennä itse videoon. Tässä videossa Upi pistää röökin mikroon. Onko mikrossa? Onko se mikrossa? Mikrolla sytytetty. Se on parempi taitolaji. No mitä veikkaatte, syttyykö rööki mikrossa ja miten se syttyy? Tää on oikeesti klassikoklippi, mä en ymmärrä miten mä en tajunnut pistää tota tohon edelliseen videoon. Siellä se rööki pyörii, ei oikein näytä mitään käyvän sille. Ja siitä täydellisesti juuri silloin, kun mikro on valmis ja se piippaa, niin rööki syttyy palamaan. Ja ai että, 5/5 kyllä toimii. Tässä seuraavassa klipissä Upi näyttää Marko Ripersille vähän anime-pinejä. Onko sun mielestä pätän lessuboiluhommat? Onhan ne. Vittu, ei oo ihan äimän käkeenä. Äimän käkeenä ompi, kun näytin vähän lessuboiluhommia. Ihmisillä on joku semmoinen tarve. Sykkikö pikkusen? Ihmisillä kun on semmoinen luontainen tarve siihen semmoiseen läheisyyteen. Mutta sitähän voi vaikka hankkia semmoiseen... On hirveän hienoja, kato, lemmikkisammakkoja. Mitä vittua? Miten sammakkoa ihmettiin on ihan kamala, ne on ihan kamalan mukavia. Kato, sä voit sitä sammakkoa pitää... Se on semmoinen... Miten sammakkoa ihmettiin? Tiedätkö miten se tuntuu? Sammakko ihan kato, se on aina semmoinen kostee. Ihan niinku semmoinen pinikato, niin... Tästä Marko Ripaersilta oikein oiva ratkaisu kaikille, joilla ei ole naisia näkynyt. Eli ostakaa lemmikkisammakko, se on melkein niin kuin pini. Mä en voi valehdella, tää on meikä poika, kun mä oon ollut rasisti netissä 16 tuntia putkeen. Sinne se Tero vaan menee pötköttelemään lattialle.
ei sen pidemmälle päässyt sitten, kun rupes väsyttää. Hei huomenta, Suomi hyvin pitki. Sun poikas valvoi taas ja akkeroi. Tää on mieluummin vettä. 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 Otappa sitä vettä. Ei ollut vettä. Ei ollut. Oikeeta vettä. Ai niin, oli se ne pepsipullo. Oikeeta vettä. Oikeeta vettä. Se oli vaan kaunis, kaunis ja papsaa. Kuinka moni teistä on mennyt tähän se on vettä vaan pränkkiin? Meinaan en enää ikinä luota siihen, että joku kaveri sanoo, että juo vaan se on vettä. Pitää haistaa aina ensin. Konaa. Konaapa konaa justis. Tää klippi ei vaadi mitään muuta kontekstia kuin että Upi nousee tossa poliisiautosta ulos. Sitten Upi on vaan konaa ja poliisit on vaan juu, konaapa konaa. Toi on ihan vitu hyvä klippi oikeesti. Konaapa konaa. Konaapa konaa. Ai vittu. Ei käy pahasti. En mä tiedä, jotenkin toi ääni, kun Upi vaan laho, on ihan 5/5. Se kuulostaa joka kerta niin hyvältä. Mutta nyt on tulossa klassikoklippi. Menan tässä, Tampereen Tero pidätetään, ja poliisit unohtaa pistää livestreamin pois päältä, että se kamera kuvaa vielä siellä poliisien takahuoneissa. Mutta pampulla, nyt on pampulla taas. Otetaan tää heti pois alkuun. No ota, mä vastaan. Voin sammuttaa. Vittu, menes nyt. Noin. Noni, hyvä. Sitten meidän haltuun se. Aha, ota, se on tuolla kiinni, ota. No mitä se tapahtuu? Mut kiinni otetaan nyt rikoksilta ja häiriöltä suojaamiseksi poliisillakin perusteisesti. Ota. Kun ottaa noin irti, että no, menee tuota vahinnoin. No nyt siinä niin, noni. Haluatko sammuttaa tän, ettei akku kulu? Mä kannan tää joudut. Onko tota videoita lähiaikoina kuvannut? Livestriimi. Joo niin, mä ajattelin ääni on saatana tullut. Merkki, mutta kyllä se on rakottaa juuri. Että kuitenkaan poliisit on takaa vielä käynyt kokeilemassa. En oo kyllä. Mitä ei tassut siihen? Mitkä? Tassut, nämä. Noni. Just tänään katselin, kun heti tunsin äänestä. Mä näin tän, niin mä yhdistin ääneeltä. Nyt on hieno. Tässä ne poliisit nyt sitten taukohuoneessa tutkii Teron reppua ja sitten ne ihmettelee, että joo, täältä löytyy tää Teron livestriimi, että on tuttu äijä. Eikö se ole siihen samalla ääni kuin... Tää on niinku... Tässä on silloin parta ja vähän turvallinen. Niin joo, mutta se ääni... Ihan heti kun mä näin tuon satana tän systeemiä ja kuulin ton ääni, niin heti tuli mieleen. Tää on just tää satana sama heppuli. Tässä tää poliisi taas yrittää ymmärtää, miten teknologia toimii. Mun mielestä on jotenkin niin huvittavaa, kun tämmöiset keski-ikäiset ukot tuijottaa sitä kameraa ja yrittää miettiä, miten se sammutetaan. Mut äijät löysi Teron niin kun jotain videota kuitenkin, niin miksei ne mene vaan sen kanavalle kattoon, onko äijä live? Kuvanko vaan sua? Se on varmaan joku on. Mä en tiedä, onko se vielä päällä jollain tavalla, onko se jotain jäänyt? Tää on varmaan joku. Tää reppu on pimeästi. Joo, terve taas. Tätä vittu, olisiko poistaa jotain apottua nyttyä tai jotain nyttyään jotakin pyörättä. Syyhty tämmöstä, että vittu laita vaikka piuhaa tai jotain.
Finnish Mankka Kajari akuutti 15 minuuttia. Perusäätö tos lisäänsyt jotain, niin voin sit maksaa. Sit nää poliisit antaa jotain ihme säteilyhoitoa tolle puhelimelle, kun ei se hiljentynyt. Ja sitten kyseisen poliisiaseman paikallinen datanomi tajuaa, että ton puhelimen saa pois päältä, kun pitää virtanappia pohjassa. Ja nyt ihan varoittavana esimerkkinä joka veetille, näin käy, jos sä et tilaa mun kanavaa. Kuulitteko tästä asiasta, kun mulla oli 12-vuotiaana kiveskiirtymä? Mä kävelin jotakin viikon vaikeesti ja sitten mä uskaltautin sanoa mut sille, että on sellainen kipu tuolla kiveksessä. Sitten mä kouristelin sellainen, se oli ihan selvästi pedoukko ja se oli mukaan kivestenhoitaja ukko, sellainen ponihäntäukko. Mieti, kun juuri sun virallinen työtitteli olisi kivestenhoitaja. Siellä oli poninhäntäinen kivestenhoitaja. Missä mä voin hakea kivestenhoitajaksi? Mistä mä voin palkata kivestenhoitajan itselleni? Se sanoi, että tähän tuntuu ihan vesikivekseltä. Mutta sitten se todettiin sitten myöhemmin kiveskiertymäksi ja sitten mä olin siellä leikkauksessa. Ja sitten siinä oli sellainen tosi söpö, kun sairaanhoitaja opiskeli ja tyttö siinä. Sekin näki mun kullin ja kivekset. Mua vähän siinä vähän ujostutti, kun se söpö tyttö näki mun kullin ja kivekset. Eli jos se niin kun mun kanavan tilaaminen ei maistu, niin valmistaudu kiveskiertymään oikeesti. Ihan sama ootko nainen, sulle vittu kasvaa kivekset ja ne vittu kiertyy. Ja seuraavaksi kolme aikuista miestä yrittää päättää, kuka käyttää tietokonetta seuraavaksi. Minun pitää tuota tehdä juttuja tässä tunnella. Opii, nyt voi tulla koneen. Tulla voi tulla. Saa tulla. Et, voi tulla. Etkö, voi tulla. Etkö pääse? Kyllä se pääsee. Päästäpä nyt. Aiko sit, no. Ei oo mennyt vielä kymmen. Mummo selittää, minäpä kerron mummolle. No niin, hyvä. No niin. Ollu. Täällä kotona, täällä on pahat tilat, että ne ei päästä. Taas. Tästä mua mun tiedot. Mikä siellä on pahat tilat? Ei täällä. Ne ei päästä mua tietokoneelle. Opi, saanko mä puhua mummolle? Mä en vieläkään juonut mitään. Annahan mulle, anna minä juttelen mummon kanssa. No sä oot juonut enemmän, mä oon enemmän selvinpä. Kari tässä. Nyt on Kari. Mikä on homman nimi oikein? Ei mitään, vaan tota. Ne ei päästä mua tietokoneelle. Siis, mitä? Oot sä kahtonut tuota Upin striimiä? Ei Arttu! Ei päästä mua tietokoneelle. Arttu! Anna minä juttelen sen mummollesi. Sanotaan antaa Perolle, koska mä oon tässä selvinpäin melkein. Tää on oikeesti miten lanit keksittiin, koska oli kolme äijää, jotka ei pystynyt päättämään kuka menee koneelle ekana, niin sitten tajus, että mä tuon mun oman koneen. Arra, minkä takia minä haluan tota Arttu päästä tietokoneelle, kun se live-streamissä runkkailee koko ajan. Se on totta. Ja minä en halua, että se live-streamissä näkyy ne Artun runkkaamiset. Ei, se lupsuttele. Se on hyvä, kun soitettiin mummolle. Valitettavasti mummo ei pystynyt tarjoamaan tähän ongelmaan ratkaisua. Meidän Pirkkaukko jatkoi koneella, sillä selvästi oli tietoinen vuoro tällä kertaa. Te saatatte muistaa, kun Upi työnsi kastelukannun, sen yhden, mikä se on joku misantroopin, papan luukkuun. Ai vittu! Niin tässä Upi soittaa sen mummolle ja kertoo mitä tapahtui, koska En mä tiedä, miksi vitussa sä tekisit näin? Halluta. Mä tyytin äsken kastelukannu mun pesän reikkän. Joo, nyt on pesän reikä vähän kippee. Mummo. Pitää voi vittu. Miks se lopetti puhelun? Tosi outoa, että se mummo lopetti sen puhelun. Ei taida mummo paljon välittää palta mun pojasta. Tässä seuraavassa klipissä Tampereen Tero servaa palohälyttimen. Ei se soi tuosta. Piip, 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 piip! Periaatteessa mä nyt puhutaan. Suoraan kohoti? Nyt on kontenttia. Voi! Mä haluan nyt antaa teille tämmöset real life hackit, että oikeesti jos teette tämmösiä stuntteja, kannattaa ottaa se patteri irti siitä palohälyttimestä. Ja Tero nyt selvästi halusi, että se lähtee huutamaan, mutta kannattaa ottaa se patteri irti, jos teette jotain stuntteja. Ite tos vittu, mä kokkasin
Mikään ei edes palannut siitä safkasta, niinku ei mikään ihan normisetit. Palohälytin rupeaa huutaan, okei, se on ihan fine. Mä hyppään, että mä painan sitä ihmeen mute turpa kiinni nappia siitä. Mä osun siihen, ja sit mä tulin alas jotenkin silleen, että mun vitun varvas on aivan turvannut ja ihan vitun kipeä. Mä joudun käveleen silleen vammaisesti puolella kantapäällä, kun mä en pysty pistämään painoa sen päälle. Et ihan jees. Miten noin voi edes käydä, vittu? Mä oon tippunut paljon korkeammalta, eikä oo käynyt yhtään mitään. Tässä seuraavassa klipissä Tampereen Tero trollaa bussikuskia ja... No tää on kans aika törkeä, koska toi bussikuski ei edes vastaa Terolle mitään. Korvakurut, onks sä homo? No sanotaan näin, että jos miehet viestittää korvakuruilla toisille miehille, että ne on kiinnostunut niin kuin, niin miehistä, että hän on homo ja homo, niin homot viestittelee muka korvakuruilla, niin millä naiset viestittelee toisille naisille? Mietipä sitä, saatana. Kuulepa, sä oot käyntikortin tuosta matkan. Siitä niin. No saanko laittaa tuonne niskan taakse? Tuonne mahtuu, on niin paljon läskeä tuonne. No se on kortin lukija. Kortin lukija. Toi on niinku samaan aikaan ihan vitun läppä ja aivan helvetin törkeä. Joo, mä pistän tää mun käyntikortin tonne sun läskejen väliin, bro. Nyt on luvassa Upi vs. opettaja. Tuleeko Jonne? Mommops! Mitäpä emäntä? Petän emäntä. En pistä. Jonne emäntä. Mitä? Mutta pistätkö sen puhelimeen? Miksi? Siksi? Miksi? Koulun pihalla. Niin. Mä oon matkalla kauppaan. Mene sitten kauppaan. Kauppaan. Mitä emäntä? Tulee koulun pihalle opittaa asia. Mutta julkinen paikka. On, mutta sä voit mennä, jos sä menet. Julkinen paikka. Täällä saa olla. Perkele Jonne. Äläpä hupaata. Olisiko se hali? Olisiko se ei hali? Ole. Miksei? Ei se oli jo. Perkele Jonne, äläpä hupaata. Älä ihmettele, jos tulee poliisi kyselemään rikosilmoituksen. No joo, en ihmettele, mutta eipä mitään aihetta. Katso siellä, kun oli siellä mun kaverin mopo tossa. Sulla on hyvä perse. Hyvä perse, saanko puristaa perseestä? Perkele Jonne, äläpä hupaata, kun ei oo mitään aihetta hupaattaa. Mä matkalla kauppaan, mä tässä tapaa aikkaani. Ei ebin tryhard. Blö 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 blö. Saatana 3D-aukat on jo kaiken paskan alkuja juuri. Toi opettaja varmaan vaan kelaset. Aa, täällä on tämmönen normaali ihminen. Se ei tiedä, että koulun pihalla ei saa olla. Minäpä käsken häntä pois. Näin on käynyt varmaan tosi monta kertaa. Kaikki ihmiset vaan normaalisti on lähtenyt pois, mutta siellä olikin vastassa Upi. Ja Upi heitti ihan vitu härskii settiä. Kuitenkin, eikään tää video tässä. Kyllä tästä melkein 20 minuuttia matskua saatiin, vaikka siinä menikin tosi tosi monta tuntia. Tykkää jos tykkäsit, tilaa jos tilatututtaa ja me tavataan seuraavassa videossa. Tää striimiura oli virhe.